No niin, hyvät läsnäolijat. Kohta alkaa olemaan se hetki, että päästään kuuntelemaan historian luentoa. Tervetuloa tänne tilaisuuteen. Teemu Keskisarja luennoi meille Nivalan ihmisten historiaa. Tilaisuuden ja luennon jälkeen yleisöllä on mahdollisuus esittää kysymyksiä ja sitten kysymysten jälkeen, kun tilaisuus päättyy, niin Teemulla on tuossa aulassa mahdollisuus vielä vastailla kysymyksiin ja signeerata myöskin totta kai hänen kirjoittamiaan kirjoja. Minun nimi on Juha Koski, toimin tässä juontajana ja hostaajana ja haluan toivottaa omasta Nivalan kaupungin ja tietysti perussuomalaisten puolesta tervetuloa tänne tilaisuuteen. Ja Nivalan liikuntakeskus on tässä meillä kumppanina ja on kiva, että tänne saatiin hyvin yleisöä. Kohta rupeaa olemaan kello 3 ja Teemu varmaan tuolta tulee tänne paikalle, niin jäädään odottelemaan. No niin, hienoa Teemu. Tervetuloa tänne Nivalaan omasta ja kaikkien nivalaisten puolesta. Ja tuossa lyhyesti tavattiin ja sanoitkin, että käyt läpi omaa taustaasi ja sidonnaisuutta Nivalaan liittyen, niin en mene niihin, mutta tietysti kiinnostaa, että ilmeisesti Helsingistä ailit tulemaan tänne tänään. Kyllä vaan. Monen muun nivalalaistaustaisen tavoin olen kulkeutunut, ajautunut pääkaupunkiseudun asfalttiviidakkoon. Kyllä. Oliko sateinen ilma ajella sieltä tänään? Helpohko matka minun mittapuullani oli oikein kuljettaja viran puolesta. Useimmiten ajelen itse yksillä silmillä 10 tuntia suuntaansa. Kyllä. Tuossa olikin sen verran aikaa, niin lyhyesti juttelin avustajan kanssa. Niin hän on useammankin kerran sinun kanssa ollut näillä luentomatkoilla mukana, niin teillä on varmaan jonkunlaista yhteistä historiaa. Kiersin yli 100 keikkaa vuodessa ympäri isänmaata puhumassa ihmisten historiasta, ainakin ennen koronaa. Historia vetää saleja täyteen, kun taas politiikka ei kiinnosta ketään, minkä hyvin ymmärrän. Kyllä. Hei Teemu, kiitoksia, että saatiin sut tänne Nivalaan ja tänään me ei puhuta politiikkaa, me puhutaan historiaa. Ja sun luennon jälkeen yleisöllä on mahdollisuus kysellä sulta kysymyksiä. Ja sitten kun loppuu se vaihe, niin mennään tuonne aulaan, missä yleisöllä on sitten mahdollisuus jututtaa sua vielä. Ja voit tavata fanejasi siellä lisää vielä. Käykö tällainen toimintatapa? Kaikin mokomin ja pyrin puhumaan provokatiivisesti, joten vastaväitteitäkin saatte esittää ja kumota minun mielipiteet aiheesta, josta te luultavasti Nivalan vakituisina asukkaina tiedätte enemmän kuin minä, ensimmäisen polven eteläsuomalainen. Oikein paljon kiitoksia Teemu, että tulit Nivalaan. Mä päästään sut töihin. Mä otan sen mikin ja pannaan sulle tuo toinen toimimaan. Kiitoksia. Ja pienet aplodit tähän väliin. Terve teille, lähimmäiset, heimolaiset,
Kiitos läsnäolostanne. Olen Teemu, teen kirjoja kuolleista ihmisistä, nimenomaan Suomessa eläneistä ja kuolleista ihmisistä. Ehkä luen joskus antiikin tai renessanssin maailman historiaa, mutta eläydyn täysillä ainoastaan siihen, joka tapahtui Suomessa suomalaisten lihalle ja verelle ja luille ja ytimille. Menneisyys tuntuu todelta, musertavalta, väkevältä, sakealta, ainoastaan oman paikan päällä. Minä en kaipaa mitään marmoria tai norsunluun hohtoa historiaani, vaan kelmeää valaistusta vanhaan ja unohtuneeseen. Kaipaan sitä elämystä, että juuri tätä polkua tallasivat myötäihmiseni, sukulaiseni, verisukulaiseni kauan ennen minua. Ja täsmälleen tässä joen mutkassa, tällä suolla, tämän ojan pientareella sattui inhimillistä, ainutkertaista, kohtalokasta ihmishistoriaa. Jos perheen pakotuksesta joudun ulkomailla jollekin hienolle palatsille tai linnoitukselle, niin haukottelen, hohojaa. Sitä vastoin minä haukon henkeä jännityksestä, kun kaivaudun suomalaisuuden juuriin pitäjätasolla, paikallishistorian uumeniin kerrostumiin. Nivalassa kuolleet ihmiset ovat läsnä. Jokin autiotölli umpeen kasvaneen metsätien päässä on paljon pysäyttävämpi kuin Mannerheimin tie. Pelto aukea ja harmaa lato kertovat minulle enemmän kuin Senaatin tori ja patsas. Kuolleiden elo kelautuu pään sisäisellä aikakoneella, mitä ei mikään video vastaa. Ajattelen, mikä vipinä, vapina, kapina, säpinä, ähellys, örvelys on ihan tavallisen näköisessä paikassa puhjennut sukupolvien saatossa. Sillä viisiin historia hyppii silmille ja ihon alle, ei oppikirjojen vuosiluvuista. Nivala on minun juuripitäjäni paremman puutteessa. Lapsuudessamme muutimme vuoden välein lähiöstä toiseen, en minä sikäli ole kotoisin mistään. Isäni suku on Ahteelta, Mäkelä-nimisestä pientilasta ja varhemmin kaukaisemmin Sarjantalosta, kuten sukunimistäni kuulee. Viholliseni nimittävät minua nykyisin joskus Teemu Mutasarjaksi. Aivan oikein, sillä esi-isilläni oli 1800-luvulla myös sukunimi Sarja Mutala. Isoäitini oli Maliskylän Angervaissaaria, aikoinaan melko lukuisaa kovaonnista, viinanhuuruista, nyttemmin melkein sammunutta sukua. Olen siis maaltamuuttajien lapsi, en itse asunut Nivalassa, enkä edes viettänyt täällä kovin pitkiä aikoja. Käynnit ajoittuivat esimerkiksi heinän tekoon, kuten 1970-80-luvun kaupunkilaisilla oli tapana viettää lomiansa. Kuitenkin tiedän sen niin totta kuin elän, että historiainnostukseni, historiahimoni on peräisin juuri Nivalasta. Mietiskelin varhaislapsuuttani, kun kirjoitin tätä esitelmää, ja se alkoi elää taas silmissäni. Vaikea muistaa ikävuosia, mutta peruuttamaton tapahtui melkein taaperona, ainakin ennen kuin osasin lukea mitään vaativia tietokirjoja. Minä altistuin 1970-luvun Nivalassa tositarinoille, jutuille ja suullisille kertomuksille, ihmishistorian muistitiedolle ja perimätiedolle. Iltaisin, ehkä päivisinkin, aikuiset yleensä selvin päin kertoivat toisilleensa tarinoita ja minä, poika, kuuntelin äivän käkenä. Muistan niitä yhä 50 vuoden päästä, vaikken tässä pidemmin kuvaile. Ne tarinoiden aiheet menneestä maailmasta olivat vaikka mitä.
pulakausien ja sota-ajan ahdinkoa, lapsikuolleisuutta, kummitusjuttuja paljon, sellaisia, joihin ikäihmiset oikeasti uskoivat, ovet ja ikkunat aukenevat itsekseen kirotussa talossa. Edelläkäypä ilmoittaa vieraan saapumisesta. Maatöiden vastoinkäymisiä, hankalat elikot paimenpoikaan ja tyttöjen kiusana. Poismeneitä hahmoja, joista ei ollut valokuvia, mutta jotka silti näkyvät partoineen ja arpineen ja luonnevikoineen. Amerikan suomalainen palaa 30-luvulla Nivalaan, löytää muijansa tiineenä toiselle, loikkaa Neuvostoliittoon ja kuolee tavalla, josta pulppuaa 10 kilpailevaa teoriaa kuin Kennedyn murhasta. Lahkolaisten saarnaajien hehkutusta helvetin hiilillä ja välillä virren kiekaisuja. Hirvittäviä onnettomuuksia ja tauteja, heinänsiementen varkauden mysteeri, taikka naapurin isäntä murhaa muijansa navetassa ja lavastaa itsemurhaksi. Pontikan keittoa ja metsärosvoja. Kaikki nämä keskipohjalaisella murteella kerrottuna. Ja ei sillä tavalla, kun minä tässä luennoin viisaana, eikä sillä tavalla kuin satutädit, vaan koko ajan lukijoiden kanssa kiistelen ja väitellen. Jos juttu ei ole tarpeeksi mielenkiintoinen, niin välihuuto keskeyttää niin kuin pitääkin. Sanomattoman jännittävämpää, toisin kuin miljoonat sivut, jotka myöhemmin luin Suomen valtion historiasta. Sillä lapsuuden kertomusten ihmishistoriatiellä minä vaellan edelleen. Politiikan historia on tylsää, nykyisyydestä puhumattakaan, mutta paikallisihmisten vaiheet ovat eläväisiä ja kuolemattomia. Yleinen harhaluulo, että isoisän, isoäidin puheet on vain puheita, ei se kuitenkaan mitään muista. Totuus löytyy asiakirjoista ja arkistoista. Se ei mene niin. Puheet ovat hyvin usein totta, koska meidänkin elämästämme jopa digikameroiden aikakaudella vain 1/1000 jättää mitään kouriin tuntuvia lähteitä, ja ne muut 999 000 osaa elävät ainoastaan aivoiden harmaissa aivosoluissa, ja silloin tällöin pulpahtavat ilmi puheesta. Puhuttu historia on käsittämättömän tärkeää. Ja puhuttua historiaa ei varsinkaan ole 1800-1900-luvun melkein kirjoitustaidottomista nivalalaista, jotka harvoin pitivät päiväkirjaakaan. Ja silloin, jos arkistoja on, niin kirjurin kädet ehkä olivat kohmeessa ja hurmeessa, ei hän saanut kaikkea kunnolla paperille. Kirjoittamaton on mielikuvia, tuntemuksia, kirjavaa muistijälkeä. Siinä nimenomaan historia hengetä lehahtaa. Se hetken, kun muistelija pääsee ääneen. Ja onneton se lapsenlapsi, joka ei jaksanut tai päässyt kuuntelemaan isovanhempiensa juttuja herkimpinä kehitysvuosina. Nivalan olemuksesta muutamia riitaa haastavia sanasia. Vanhemmiten olen tietysti lukenut Nivala-aiheesta kirjallisuutta ja jonkun verran tutkinut arkistojakin sotahistorian ja rikoshistorian, taloushistorian yhteydestä. Niiden pohjalta minä arvuuttelen teille paremmin tietäjille pitäjän itseymmärrystä ja nivalalaisuuden koostumusta, vaikka en siis väitäkään siitä olevani edes tämän salin 30. paras asiantuntija. No niin, minulla on tapana tunkea puheenvuoroihini provokaatio taikka loukkaus. Kestättekö ensi alkuun kuulla loukkauksen teitä, tai siis meitä kohtaan? Ehkä ette kestä, mutta tässä se loukkaus tulee. Hiukan kärjistäen, hiukan liioitellen, Nivala on luonnoltaan Suomen rumin pitäjä. Melko vähin hakatut metsät jo tervakaudesta, järeät männyt poissa, pajukkoisia joutomaita kuin jotakin viidakkoa. Maasto vailla mitään vaihtelua
10 metrin korkeuserot, vaikka minunkin juuripaikkani nimi on Olevina Mäkelä. Vesistöjen virkaa tekevät mutaiset norot. Maisemaa ei kukaan runoilija pystyisi ylistämään rehellisesti tai epärehellisestikään. Mutta Nivalan kansanluonne ei ole lainkaan ruma. Aivan muilla adjektiiveilla sitä kuvailen. Työteliäs, pärjäileväinen, sitkeä, kestävä, yritteliäs, kekseliäs, oman arvon tuntoinen, ei yhtä päällekkäyvä kuin eteläpohjalainen, mutta eteenpäin pyrkivä ja mikä tärkeämpää, eteenpäin pääsevä. Tämä on enempi totuus kuin heitto tai mututuntuma. Eri alojen nivalalaisia merkki-ihmisiä 1800-2000-luvulla on uskomattoman paljon hakuteoksissa pitäjän väkilukuun nähden. Miten syntyi nivalalaisuus? Se on evoluution luonnonvalinnan tulos. Minä uskon rotuoppeihin. Suomen heimojen eriäväisyyksiin, ne eivät ole myytti. Pohjalaiset ovat pohjalaisia, savolaiset ovat savolaisia, eteläpohjaisia, pohjoispohjalaiset, keskipohjalaiset omaa rotuunsa. Enemmän niissä on eroja kuin monissa koiraroduissa. Nivala kyllä asutettiin 1500-luvulla osittain Savosta käsin. Nivalalaiset ovat tietenkin sekarotu geneettisesti. Osa perintötekijöistä yhteisiä, isänmaa on yhteinen, mutta elämän tunnelma oli etelässä, pohjoisessa, lännessä ja idässä erilainen. Ja Suomen selän molemmin puolin on valtavia eroja. Pohjanmaan ja Nivalan peltojen koko ei mielestäni johdu siitä, että tässä vuosituhansia sitten kasvoi kortetta, joka kerrostui kivettömäksi liejuksi, joka maankohoamisen jälkeen oli tallella kuin iso puutarha multasäkki uudisraivaajien houkutuksena. Minun mielestä Nivalan peltoisuus johtuu siitä, että täkäläiset äijät ja ämmät kansanluonteensa takia jaksoivat ja halusivat lapioida ja kuokkia. Ja vastaavasti Kainuun ja Savon peltojen pienuus ei johdu pelkästään maaperän karuudesta, vaan johtuu siitä, että kansanluonne siellä oli, jollei laiska, niin alistuvainen ja saamaton. Kaskenpolton pikaruoka säilyi siellä ja loputon ojitusurakka täällä kansanluonteen takia. En mä tiedä, kumpi kansanluonne teki ihmisiä onnellisemmaksi. Oliko ojitusurakka edes kovin hyvä idea. Mutta näiden heimo-ominaisuuksien perintönä Nivalassa on tänään PK-yritysten keskittymä ja elinvoimainen teollisuuskylä, toisin kuin melkein kaikissa kuolevissa savolaiskunnissa. Puolustelen pikkasen itäsuomalaisuutta, ylhät vaarat, kuivat mäntykankaat, kristallinkirkkaat veet eivät suosi ruoan suurtuotantoa. Paitsi Pohjanmaalla, myös Satakunnassa, Varsinais-Suomessa ja Uudellamaalla viljely vakiintui jokilaaksoihin. En tiedä, opetetaanko talousmaantiedettä tällä tavoin koulussa, mutta useimpien vanhojen ja uusienkin asutusseutujen kylät ja kaupunginosat ovat nauhoina joen varressa. Hyvin tärkeä elementti suomalaisuudessa. Nivalassa kannattaa katsoa, millaisissa oloissa asutus tihenee ja taajenee. Mitä kaikkea vaatiikaan homo sapiensin kannan lisääntyminen näillä raukoilla rajoilla, oloisilla mailla, erittäin nuivassa ilmastossa. Nivala ei ole suinkaan ylimuistosta rintamaata, vasta 10-15 sukupolvea sitten asutettua. Miksi savut eivät 1600-1700-luvulla vielä nousseet täällä? Siihen osasivat vastata paitsi maataloustieteilijät, myös pidisjärveläiset ruotusotamiehet Juho Kotila ja Matti Nivala sekä välikyläläinen Niku Padinki. Suuressa Pohjansodassa
tuo nivalalaistaustainen kolmikko jäätyi kuoliaksi Norjan tuntureiden lumimyrskyssä. Miettikö hän viimeisenä hengenvetonaan, että samaan aikaan siellä Kotinivalassa tai Pidisjärvellä venäläismiehityksen aikana minun sukulaiseni kuulevat sukupuuttoon joukkomurhien, joukkoraiskausten, kidutusten ja orjakaupan tähden. Työ sai Nivalassa ja Suomessa tilaisuuden ja työihminen mahdollisuuden vasta, kun Ruotsin suurvaltasodat hellittivät. Ja esivalta antoi perustaa uusia tiloja ja lohkoa vanhoja. Hallan Tyyssiä muuttui ruoka-aitaksi. Nivala kasvoi aineessa ja hengessä hillitöntä vauhtia. Mietin tätä tänään, pyörittelin karttapalloa. Liekkö Nivala jopa leveysasteellansa maailman ennätys, siis ihan globaalisti? Sanokaa, jos tiedätte, mutta mun käsittääkseni Ruotsissa, Venäjässä missään ei ole näin pohjoisilla leveysasteella yhtä voimaperäistä maataloutta. Kansatieteilijä Kustaa Vilkunan sanoin, Nivala on pienoispohjalainen Niilinlaakso, siis vertaus Egyptin vilja-aittoihin asti, tulvineen ja satoineen. Kalajoen ja Malisjoen rantojen kukoistus todistaa paitsi kansanluonteen ahkeruudesta, myös kansanomaisten keksintöjen taikavoimasta. Ei esivalta, valtio ja virkamiehet ole täällä mitään raivanneet, vaan tavalliset ihmiset, jo ennen kuin koulutettuja asiantuntijoita oli olemassakaan. Räme ja Aapasuo muuttuivat pelloksi ja laitumeksi rahvaan älyllä ja hoksottimilla ilman kirjaviisautta. Se on minusta keskikokoinen ihme, olletikaan kun se ei Egyptin tavoin tapahtunut 3000 vuodessa, vaan 150 vuodessa. Nivalan ihmiset pähkäilivät ja kokeilivat, että jaha, suon pintakerroksen voi polttaa eteläpohjalaiselta mallia kydötyksessä ja omat menetelmät sekaan. Tuossa linjassa kulmassa vesi juoksee ojassa, vaikkei välttämättä ole vatupassia käytössä. Kovimmat kaivoivat 100 syltä päivässä ja työuransa mittaa 100 kilometrejä ojaan. Voiko nykyisin olla mitään yhtä puuduttavaa työtä olemassa? Ja tekniikalla oli väliä miljoonassa lapionpistossa tai kuokan iskussa. Varmasti harjoittelivat paremmin kuin suomalaiset huippu-urheilijat olympialaisissa, mikä tosin ei ole paljon kehuttu. Joku saa päähänsä, että savenajo parantaa suopellon laatua, karseita talvisia orakoita ajureille ja hevosille, mutta maksoivat kai vaivan. Vilkunan tutkimukset osoittavat, että talon pitäminen oli tiedettä ja taidetta, joka perustui paljolti muistitietoon ja kokemusperäisiin menetelmiin. Satoja tuhansia murresanoja Nivalassa, jotka kuvasivat tiettyä työvaihetta, ikään kuin termit, englanninkieliset sanat nykyisessä tehomaataloudessa. Silloinkaan kun asiat tapahtuivat lihasvoimalla, miesten ja hevosten, takapajuinen ei ole oikea sana. Ihmiset olivat ällistyttävän taitavia suunnittelemaan ja valmistamaan työkaluja, koska koko elämä ja kuolema oli niistä kiinni. Kääntöaura, jolla pinta helpoimmin irtoaa, hyvässä haravassa 3 puulajia, koska syyskesän työajan säästöstä riippuu ihmisten ja elikoiden selviäminen talven yli. Nivalalainen maaseppä osasi takoa painavan aatran tai karkaista sirpin partaveitsen teräväksi, vieläpä oljen terotettavaksi, siten että leikkuussa se ei tylsinyt, vaan terottu. Ja kun metsä ei enää riittänyt tervahautaan, oli tervahytti erinomainen Nivala-innovaatio. Väittäisin, että nämä ammoiset ylisukupolviset aivoitukset jollakin tavalla kaikuvat nykyisten teollisuushallien jyskeessä ja paukkeessa. Nälkä oli kannustin, kun väestön kasvu
repi rahkeet äärirajoille. Heinän siementä, meijereitä, karjanjalostusta, koneita joi molemmin puolin, lainehti viljaa ja heinää peninkulman verran. Mutta ihmiset eivät olleet tietenkään rikkaita tai välttämättä kylläisiäkään. Palaan melkein Nivakaijan alkupisteeseen selittääkseni nivalalaista yritteliäisyyttä ja ahkeruutta. Melko harvinainen maanomistusoloiltansa, sikäli että Nivalassa ei 1600-1700-luvullakaan ollut sarkajakoa ja yhteisviljelyksiä, vaan Kukkin suku oli kaikessa köyhyydessäänkin itsellinen ja itsenäinen. Varmaan poltti tervaa ja kaskia yhteistyössä naapurien kanssa, mutta omisti kuitenkin asuntonsa ja työpaikkansa, miten viheliäisiä ne olivatkin. Myöhäisempinä aikoina Nivalaan syntyi aika vähän torppia ja mäkitupia, eli talonpoikainen yhteiskunta. Liikaväestö ei noin pääsääntöisesti jäänyt rengeiksi ja piiaksi, vaan ainakin 1800-luvulla valtasi, uudisraivasi valtion maata ja yritti perustaa oman kattilakunnan. Tätä omaa ehtoisuutta minä uumoilen nivalalaisuuden yhdeksi pohjavirtaukseksi. Nivalan uudisraivaus oli vasta 1800-luvun ja 1900-luvun ilmiö. Ja nuoruuden takia Nivalassa ei ollut yhtään ainutta aatelista, eikä ainoatakaan kartanoa, ei edes kruunun virkataloja, ei tehtaan patruunoja ja työläisiä. Väestökirjanpidon mukaan kaikkinensa vain parikymmentä säätyläistä 7-8 tuhannen asukkaan pitäjässä ja 10 ylioppilasta, ei siis vuosittain, vaan elossa yhtä aikaa, vaan 10 valkolakkia. Tasainen yhden säädyn yhteiskunta ilman mitään synnynnäisiä erioikeuksia. Jos kävi tuuria, niin suurtalonpojaksi saakka isonnuttiin omalla raivaustyöllä ja sen lisäksi perinnöllä ja naimakaupalla. Kirkonkylän mahtitaloissa, Pilkunoilla ja Kyösti Kalliolla oli tietenkin liuta renkejä ja piikoja, mutta niissäkin isännän ja emännän kädet pysyivät känsäisinä ja jälkikasvu ei lorvinut, vaan kulki paimenessa heti kun kävellä osasi. Nivalasta puuttui joutilaseliitti. Sosiaalinen asetelma poikkesi Varsinais-Suomesta ja Hämeestä, missä ruotsinkielinen ylhäisö monta sataa vuotta imi verta alustalaisistansa. En silti luonnehtisi 1800-luvun ja 1900-luvun alun Nivalaa tasa-arvoiseksi ja yhdenvertaiseksi yhteisöksi. Sellaisia ei ole nimittäin olemassa, varsinkaan maataloudessa. Ei voi olla. Voimat ja onni eivät kumminkaan jakaudu tasaan, ja viljelysmaan määrä on hyvin rajallinen, ja peltojen tasaaminen ei käy päinsä muuta kuin kolhoosissa erittäin huonoin tuloksin. Nivalalaisia lapsia sikisi tuhottomasti. Vaikka osa lähti kaupunkeihin, Ruotsiin ja Amerikkaan, väestön kasvu oli aivan hallitsematon. Väistämättä väestönkasvu oli nopeampi kuin raivaus ja lohkominen, ja siltä seuraukselta ei pelastanut mikään uutteruus eikä keksintö. Talojen pojat ja tytöt murentuivat mökkiläisiksi, ja mökkiläisyys, pieneläminen on ehkä Nivalan itseymmärryksen vähemmän tiedostettu osa. Minulle kyllä tuttu tarinoista. Mitä mökkiläisyys tarkoitti? Alle 10 hehtaaria maata, mitätön kotitarvemetsikkö, josta et voi myydä tukkeja, pari lypsylehmää, 20 neliöä asumustakulla täynnä mukuloita, kituuttamista, sinnittelemistä, juurakoiden ja liekojen kaivelua rämeestä polttopuiksi, kun koivuklapeja ei tietenkään ole saatavilla. Tilapäistä ansiota markan järjessä juoksemista siellä täällä, työttömyyskausina lapiolinjaa ja kanavien kaivamista, työllistämistöinä suuria laskuja, joita vieläkin on nähtävissä muistoina.
Raimo Sailas muistelmateoksessaan kertoo kanavamiehistä, jotka ensin kunnansihteeriltä kerjäämällä kerjäsivät nälkäpalkkatyötä ja sitten talvipakkasessa höyryisivät märkine paitoinensa puolimetrisessä jäävedessä. Oma sukuni on Ahteenkylän Pääkön perältä ja kylän osa on toiselta nimeltänsä Muttiperä. Muttihan on ohrajauhon, veden ja suolan perinneruoka, joka ei menisi tänään alas yhdestäkään kurkusta kouluruokailussa. Oksentelua aiheuttaisivat myöskin huituvelli ja limppimaitokeitto. Ja näistä lapsuuden tarinoistani ja ehkä näköhavainnoistakin muistan semmoisen pöytätavan, että peukalolla oli tapana levittää voi leivän päälle, jos voita sattui olemaan. Muoti oli vielä 2 sukupolvea sitten sisarusten ja naapurusten kulkeminen yhteisillä kengillä. Kaikki puuttu verrattuna nykyisyyteen, mutta, iso mutta. Tämän mutta-asian takia minä ylipäätänsä kirjoitan historiaa selittääkseni kärsimystä ja köyhyyden suhteellisuutta upporikkaille aikalaisille. Kuitenkin kaikkia oli viimeistään 1950-luvun Nivalassa. Ja 50-lukulainen tai 30-lukulainen nivalalainen ei vertailu oman elämänsä mökkiläisyyttä 2020-lukuun, jota ei ollut vielä olemassakaan. Tuon ajan näennäisesti köyhät ihmiset vertailivat olojansa omiin talvi-iltoihin, tarinoihin, joiden aihe oli vaikka vuoden 1918 tosinälkä tai 1860-luku, jonka vainajia oli sadoittain peitelty tuonne joukkohautoihin. Ja siinä vertauskohdassa jopa 50-lukulaiset, joille alkoi tulla kansaneläkettä ja lapsilisiä, kokivat itsensä melkein rikkaiksi ja onnekkaiksi. Mitä ihmettä, ensimmäinen sukupolvi, joka välttyy nälkäkuolemilta. Ja jos maata olikin alle 10 hehtaaria, niin Timotei kasvoi yllättävän hyvin. Lehmä on Nivalan ilmetty kansalliseläin. Ihmiset olivat vielä 50-luvulla 10-15 senttiä lyhyempiä kuin nykyisin, mutta lapset sentään saivat maidosta riittävästi proteiinia, eivätkä useimmat olleet vääräsäärisiä tai riisitautisia. Ahdasta oli, mutta Muttiperästä mietiskelen, josko 50-luvun ihminen edes kaipasi mitään omaa kamaria ja yksityisyyttä. Onko ihmisessä oikeasti sellaisia tarpeita, vai ovatko ne ainoastaan kulutususkonnon tuotoksia? Elämän rytmi oli täysin toisin. Mahdotonta selittää somenuorisolle, että illat, aamut, päivät eivät olleet mitenkään tylsiä tai kuivia, vaikka ihmisillä ei ollut harrastuksia samassa merkityksessä kuin nykyisin. Savikolossa, joka syntyi savenajosta, pystyi luultavasti uimaan ihan yhtä hyvin kuin tässä uimahallissa. En ole kuullut mitään valituksia. Paimenessa oli välillä tylsää, mutta kyllä ajanvieteongelmia on nykyiselläkin nuorisolla. Ei ole mitään tekemistä, melkein yleisin huokaus. Ja uni yhteisen vällyn alla 10 sisaruksen seassa, oliko se muka oikeasti katkonaisempi kuin nykyisin kaikkien digitaalisten ärsykkeiden keskellä johdot päässä? Ja maistuko muinainen kotiruoka siis objektiivisesti pahalta verrattuna kebabiin ja sushiin, joita nivalalaisten suoliston evoluutio ei ole tottunut sulattelemaan? Luulisin pikemminkin, että ilman mitään pohjustuksia ja vertauskuvia nuo 50-luvun ateriat maistuisivat sanoin kuvaamattoman maukkaalta, ainakin silloin, jos syysteurastuksessa ilmaantui pöytään lihaa 3 kuukauden tauon jälkeen. Kulutususkonto on pahan alku ja juuri. Se luo meille keinotekoisia tarpeita ja etäännyttää meidän henkisistä juuristamme.
Nivalalaisuuteen kuuluvat noin uskonnoista puheen ollen eittämättä herätysliikkeet. Nehän ottivat 1830-luvulla tulta alkujaan umpisokealla pakanallisella paikkakunnalla. Sittemmin tuli körttiläisyyden ja lestadiolaisen kilvottelu. Oma lestadiolainen sukuni karsasti körttiläisiä yllättävänkin paljon, siis tunsivat vähingoniloa, jos körttiläinen talo ajautui vasaran alle. Kahden kotimaisen herätysliikkeen skisma melkein muistutti kristinuskoa ja islamia, vaikka lapsena en ymmärtänyt, mistä se johtuu, kuten siitä, että lestadiolaisuus oli pelkästään maallikkojen vetämä ja vetosi vähäosaisempaa, ja körtit olivat isosempia ja kirkollisempia. Noin yleisesti ottaen, ilman loukkauksia tässä kohden, kristinusko on tuonut Suomen historiaan suunnattomasti hyvyyttä. Yksi Nivalan ja koko isänmaan menestystekijä. Ei kristinusko tai luterilaisuus Martin Lutherin 1500-luvun asussa, vaan se sovellus, joka terästyi lahkoilla ja herättäjillä ja sitten lopulta laimentui maallisuudessa. Se toimi täällä Pohjantähden alla. Ja joissakin muissa yhteiskunnissa kaukomailla papisto on vanhoillisia jääriä, jotka estävät kaiken edistyksen ja valistuksen. Mutta Nivalassa, muissakin suomalaisissa maalaispitäjissä papit olivat järkeviä moniala-ihmisiä, jotka ensimmäisenä tilasivat sanomalehtiä, perustivat kansakoulua, vapaa-palokuntaa, viljelivät perunaa ja niin päin pois ja säteilivät jonkinlaista viisautta ympäristöönsä. Joissakin maissa uskonto on pato, mutta Suomen historiassa ja Nivalan historiassa pikemminkin muutosvoimien koski. Herätysliikkeet eivät vieraannuttaneet nivalalaisia tietenkään arjen työstä ja maailmasta, vaan lietsoivat yritteliäisyyttä. Ja uskonto on yksi iso osasyy siihen, että suomalaiset nivalalaiset asuvat tänä päivänä tiilitaloissa eivätkä mutamajoissa. Herännäisyyden perivihollinen oli viinapiru. Mietin, miten paljon viinapiru on sanellut Nivalan vaiheita. En ole ihan varma asiasta. 1800-luvulla tulivat erittäin kuuluisiksi puukkojokiset räyhähenget, pontikan-keittäjät, metsärin rosvot, mutta oliko heitä todellisuudessa kovin paljon vai onko se juttu, mitä sanomalehdet ja seuraavat sukupolvet kertovat sukupolvesta toiseen, mieleen jäävä sana, puukkojokelaiset. Mä itse omasta kokemuksestani tai omasta otannastani ajattelen, että nivalalaiset eivät olleet keskimäärin juoppoja. Ja alkoholin kulutus per asukas 100 vuotta sitten oli aika kohtuullinen verrattuna niihin Etelä-Pohjanmaan pitäjiin, jossa ylijäämävilja oli pakko polttaa viinaksi. Suurin osa nivalalaisista 1930-luvun pula-aikana tai 50-luvulla, 1800-luvulla ei juonut viinaa ollenkaan, siis vanhat muorit varsinkaan, taikka uskovaiset. Mutta viinapiru oli kyllä todellinen voimatekijä sikäli, että ne, jotka joivat, niin tosiaankin suistuivat. Nämä monien sukujen tarinat johtuvat siitä, että tuurijuoppous oli turmiollisempaa kuin nykyisin. Ken tänä päivänä sortuu perjantaina ja lauantaina liikaa dokaamaan ja häpäisee itsensä ja ehkä maanantaina kankkusessa ja kotiin, niin ei mitään ongelmaa ottaa saikkua tai menee katkaisuhoitoon ja ei talouskaan siihen romahda. Mutta ryyppyputki 1800-luvulla saattoi viedä häviöön yksin tein, jos talon isäntä pilaa työnjaon sortumalla sadonkorjuun, kylvön, heinänteon aikana. Ja silloin juoppojen perheillä Nivalassa ei ollut turvaverkkoja, eli isänä sekoilu koitui heti kohtaloksi. Omastakin taustasta, niin kuin melkein kaikkien läsnäolijoiden, varmaan löytyy viinaan kuollut verjessarja ja hävitetty
talo. Sananen nykyisyydestä ja puoli sanaa Nivalan ja Suomen tulevaisuudestakin. En voi sitä oikein millään muulla tavalla kuvata kuin aikalaishulluudeksi tai seinähulluudeksi, jonkinlaiseksi pirulaisi, joka riivaa meitä ja tempoo kahleissansa. Usein tuntuu siltä, että Suomi ja koko maailma elää Crazylandia, tuota Maliskylän mainiota elämyspuistoa. Crazyland on totta monella tavalla. Elämässä ei ole senkään vertaa järkeä kuin Ruotsin suurvaltasotien aikana. Ja ihmettelen myös maan sisäisiä virtauksia. En ole tähän päivään saakka keksinyt, että miksi niin moni ihminen haluaa asua vaikkapa Espoon Leppävaarassa, Helsingin Itäkeskuksessa tai Vantaan Myyrmäessä, arkkitehtuuriltaan aivan pöyristyttävissä luonnottomissa elinympäristöissä. Mutta Suomen historiassa muuttoliike on kulkenut moneen suuntaan, ei pelkästään maalta kaupunkiin, vaan useasti myöskin kirkonkylästä ja rintamaista kohti perämaahan, ja se saattaa kääntyä. Pääkaupunkiseudun kasvu tällä hetkellä on poliitikkojen kangastus ja gründerien lavastus. Se perustuu kulutususkonnon psykoosiin, asumistukeen, sosiaalietuuksiin, kiinteistökuppaan, joka paraikaa puhkeaakin. Minä ennustan maaseudulle uutta tulemista, vaikka ehkä kuulostaa vaan mielistelyltä ja hymistykseltä. Ja uskon Suomen Pohjanmaan luontaisiin elinkeinoihin. Ja maatalouden ja lähiruuan väheksyminen olisi meiltä tänään hengenvaarallista. Ihmiskunta on mahdottoman kokoinen, kasvanut samaa tahtia suhteellisesti kuin 1800-1900-luvun Nivalan lapsilaumat, ja edelleenkin kaikki on riippuvaista muutamasta viljakasvista. Ilmestyskirjan ratsastajina karauttivat äsken tauti ja sota. Ehkä kolmas ratsastaja on jokin, mitä me emme kutsu elintarvikekriisiksi, vaan nälänhädäksi. Ei muuta kuin siementä, vaan peltoon, se on arvossa arvaamattomassa nopeammin kuin uskommekaan. Ja henkisiä siemeniä kannattaa ihmisen kylvää, kävi taloudessa miten kävi. Paikallishistorian tallentaminen, tutkiminen, kertominen, lukeminen, elävöittäminen, sillä on tarkoitus ja merkitys. Internetin epäkulttuurin ja somen keinoelämän aikana leijumme jotenkin juurettomina. Sitä vastoin elävien ja kuolleiden ihmisten kotiseutuylpeys, kotiseuturakkaus on ainut ehtä juuri. Asumme missä hyvänsä, niin juurissa lepää jokin osa sydäntä ja sielua. Esitelmäni lopuksi pohdiskelen, mitä historia mahdollisesti meille opettaa. Aika vaikea sanoa, opettaako se yhtään mitään. Minä nimittäin olen kirjoittanut hyllymetrillisen kirjoja kaikista mahdollisista aiheista, mutta koskaan ei ole tullut esimerkiksi rikoskomissaario kiittelemään, että Teemu, sinun Kyllikki Saaresi ansiosta me ratkaisimme jonkun avoimen tapauksen. Jos on tehnyt yritysten historiikkeja, niin ei toimitusjohtajat minulle että Teemu, sinun historias tähden me uskalsimme ottaa jonkin riskin tai vältyimme hazardista. Se ei mene sillä tavalla. Historia toistaa itseensä aina erilaisena. Historia ei koskaan ole nykyisyyden käyttöopas, jossa hakemistossa lukee selkokielellä, että jaha, pandemia, pikkiä suuneen tai turvallisuusuhka tuollaista rautaa rajalle. Historia ei opeta mitään kädestä pitäen, mutta historia säteilee epämääräistä sydämen sivistystä, ihmiselon ihanuudesta ja kurjuudesta. Jos on itsestä kiinni, koetko historian lohduksi vai lohduttomuudeksi? Olen aivan varma siitä, että jokainen kirjoitustaidoton esivanhempani, eli
jonkinlaista samalla sieluelämää kuin minä. Jokaista sapetti välillä ankarasti ja myös jokaista jälkeläistäni sapettaa, koska elämä on tarkoitettu sellaiseksi aina ja iankaikkisesti. Myös helpotus, huojennus, riemu, valo ja ilo ovat ajattomia. Historia ei ole opaskirjainen, mutta historia on kipulääke ja historia on kärsimysten suhteellistamisen instrumentti. Kun tietokoneen näppäilijä ja käytävien käppäilijä meikäläinen valittaa työuupumusta ja loppuun palamista, niin kannattaa verrata sitä ojurin satojen kilometrien kaivamisrääkkiin. Ja yhteiskunnan kokonaisuuden tasolla kestävyysvaje, velkaantuminen, väestön ikääntyminen, leikkaukset, nuorison syrjäytyminen, mitä ne ovat itikan pistoja verrattuna sellaisiin aikoihin, kun suomalaisia uhkasi sukupuutto. Menneisyydestä ei kumpuile sellaista lässytystä, että ennen olivat pirtit puuta ja miehet ja naiset rautaa, mutta kärsityt kärsimykset palaavat uskoa salattuihin voimavaroihin, joita meissä jokaisessa asuu. Kaikki kuolleet ihmiset selvisivät elämästään hengissä, vaikka heillä oli vain pappi psykiatrina ja pontikka psyykelääkkeenä. Mielestäni Nivalan historia todistaa, hyvät kuulijat, heimolaiset, että elettiinpä ennenkin ja aina on notkosta noustu. Kiitoksia Teemu. Hörppää vähän vettä, niin päästään sitten yleisökysymysten joukkoon ja kimppuun. Tuossa kun kuuntelin sun luentoa, niin ennen kuin lähden tuonne kiertämään tämän mikin kanssa, niin keskipohjalainen ja keskipohjalaisuus mulla pisti silmään tai korvaan sieltä itse mielen meidät keskipohjalaisiksi. Onko se niin? On, vaikka hallintohistoria mukaan liittää Nivalan Pohjois-Pohjanmaan. Kyllä keskipohjalaisuus on oikea rotu. 1880-luvun ylioppilaiden tietoisuuteen herättämä 3 jokilaakson väki. Ei ole minusta keinotekoinen jako. Eteläpohjalaiset ovat ihan eriksensä kansanluonteessa ja elinkeinossakin. Sitten tietysti meitä keskipohjalaisia pidetään tällaisena vähäpuheisina ja uutterina, työtelijänä ihmisinä. Ja minunkin mielestäni eteläpohjalaiset on enemmän semmoisia niin kovia puhumaan, mutta vähän aikaan saavia. Niin pitääkö se paikkansa? Kyllä tuonkin allekirjoitan. Paljon puheita, vähän tekoja. Me eletään tämmöisessä Reinin laaksossa, vai oliko se Niili? Niilin. Eikö niin? Meillä on Vehmasta täällä. Kyllä. Mä otan mikkiä ja mä lähden kiertämään. Ja ensimmäinen kysymys tai tämmöinen puheenvuoro, niin mä annan tuolle Eero Erkkilälle tässä yleisön edessä, niin saat Eero mikkiä vähän jutella ensin. Kysymyksiä kysellään tuossa Teemulta, niin pidetään semmoisena napakkoina kysymykset, niin riittää kaikille sitten aikaa. Kiitoksia, Teemu. Se meni niin kuin se pitikin mennä. Ja tosi mahtava yleisömäärä. Lukuja en tiedä, mutta meni se yli 200 nyt. Kyllä me nyt nauretaan. Että kyllä me osataan tehdä tätä, vai mitä jo. Ei mulla muuta ole. Kiitoksia hirviästi. Ottakaa nyt tosissaan tämä Teemun. Kysykää, ärsyttäkää häntä kysymyksillä. Eikö niin? Kiitos Eero.
Anna mikin, täällä on heti ensimmäinen. Nostakaa kättä ylös, niin mä näen täältä niin 100 mikkiä sitten. Noniin. Joo, Vilkunan Pekka, Teemun tuleva kollega. Ennemmin tai myöhemmin sinäkin olet entinen kansanedustaja, silloin me ollaan kollegoja. Siitä kun sanot, että Nivalainen on ruma, niin kannattaa kuitenkin muistaa, että Nivalainen maisema on yksi syy meidän vahvaa itsetuntoa. Se maisema on itse tehty. Olet tietenkin täysin oikeassa. Kauneus on katsojan silmissä ja kyllä mä tietyssä valaistuksessa pidän omatekoista Jokilaakson-maisemaa hyvinkin viehättävä. Ja sitten tuossa rumuuskilpailussa mä en edes laskenut osanottajiksi nuoria kaupunkipaikkakuntia. Suomen rumimmat kunnat ilman muuta löytyvät Uudeltamaalta. Niin, mitä se Latomeri sanoo, Teemu, sinulle? Kaunis näky ja jonkun verran harmittelenkin vaaleita paaleja, jotka sitä korvaavat nykymaailmassa. Onko sillä käsiä ylhäällä? Ei pistä silmään mulla tässä. Täältä löytyy. Joo, kiitoksia. Miksi nykyajan bisnekset tuottaa ihmisille sairauksia? Tässä on yksi kysymys ja se on totta. Kulutususkonnon jumalia me palvomme kaikki tyyni, vaikka ne opinkappaleet eivät meitä tee onnellisemmiksi. Kummalliselta tuntuu lukea 1830-luvun ensimmäistä nivalalaista herännäistä, jotka ajattelivat, että he elävät jotakin kerskakulttuurin aikaa, kun ihmisillä alkaa olla tehdasvalmisteisia värikkäitä vaatteita ja körtit tahtoivat paluuta 1700-luvun talonpoikaisiin kotikutosiin pukimiin. Mitähän Nils Gustav Malmbergit ja kumppanit ajattelisivat käyskentelystä Nivalan raitilla 2024 saatikka sitten Helsingissä. Miten täydellisesti kristinuskokin on hävinnyt taistelun kulutususkonnon kaikkivoipia jumalia vastaan. Onko sillä käsiä ylhäällä? Teemuhan on sitten tavattavissa tuossa aulassa tilaisuuden jälkeen, mutta ennen kuin päästetään Teemu sinne, niin otetaan lavalle tämä meidän mainio kaupunginjohtaja Päivi Kari Kumpu ja näin nätisti tänne. Päivi voi tulla portaita sieltä. Kiitoksia Teemu ja kiitoksia hyvä yleisö. Huikea nähdä, että täällä on näin paljon yleisöä paikan päällä kuuntelemassa erinomaista esitelmääsi. Antoi paljon ajattelemista ja varmasti valaisi meitä, minkälaisia meidän taustamme on ja mistä tämä työ, mitä nyt tehdään, mistä se juontaa juurensa. Sinulle on jotakin pientä muistamista Nivalan kaupungilta. Kuten tuossa jo aiemmassa puheenvuorossa todettiin, niin kauneus on katsojan silmissä. Kun tätä nivalaista maisemankuvaa kommentoit tuossa, niin kauneus on katsojan silmissä. Ehkä se antaa tämä kirja, kun luet tämän, niin uutta näkökulmaa. Ja sitten jotakin on täällä pussukassa Nivalan kaupungin puolesta, ja toivottavasti pidät sitten sitä ylläsi, kun tuolla etelässä kuljet. Oikein paljon Teemu sinulle kiitoksia tästä tilaisuudesta omasta järjestäjien ja kaupungin puolesta. Kiitoksia.
Kiitoksia Päivi ja kiitoksia Teemulle paljon ja kiitoksia hyvä yleisö. Ja tosiaan Teemulla on tuossa aulassa kirjoja esillä ja Teemu on tavattavissa siellä. Ja ei mitään, kiitoksia kaikille. Oli mukava, että saatiin yleisöä tänne ja tämä oli mukava tilaisuus. Kiitos.